Oikein hyvää hiljaisen viikon maanantaita. Tämän maanantain ahtisaarnan evankeliumi on Matteuksen evankeliumin luvusta 26. Laulettuaan kiitosvirren he lähtivät Öljymäelle. Silloin Jeesus sanoi heille, tänä yönä te kaikki luovutte minusta, sillä on kirjoitettu, minä lyön paimenen maahan, ja lauman lampaat joutuvat hajalle. Mutta kuolleesta noustuani menen teidän edellänne Galileaan. Pietari keskeytti hänet ja sanoi, vaikka kaikki muut luopuisivat sinusta, minä en koskaan luovu. Jeesus vastasi, totisesti tänä yönä, ennen kuin kukko laulaa, sinä kolmasti kiellät minut. Pietari sanoi, vaikka minun pitäisi kuolla kanssasi, minä en ikinä sinua kiellä. Samaa vakuuttivat muutkin opetuslapset. Sitten Jeesus tuli opetuslasten kanssa Getsemane-nimiseen paikkaan ja sanoi heille, jääkää te tähän siksi aikaa, kun minä käyn tuolla rukoilemassa. Pietarin ja molemmat Sebedeuksen pojat hän otti mukaansa. Murhe alkoi nyt ahdistaa häntä, ja hän joutui tuskan valtaan. Hän sanoi heille, olen tuskan vallassa, kuoleman tuskan. Odottakaa tässä ja valvokaa minun kanssani. Hän meni vähän kauemmaksi, heittäytyi kasvoille maahan ja rukoili. Isä, jos se on mahdollista, niin menköön tämä malja minun ohitseni. Mutta ei niin kuin minä tahdon, vaan niin kuin sinä. Tämä on pyhä evankeliumi. Keväisten hankien hiihtäjälle ovat tuttuja auringossa punertavat pajukot. Paju on nöyrä kasvi, joka joustaa ja taipuu. Joskus tosin sen vitsakset saattavat myös sivaltaa takaisin, jos runnoo niitä varomattomasti. Pääsiäiseen valmistautuessa olemme tottuneet keräämään pajunoksia, jotka muistuttavat meitä Raamatun maiden palmuista ja palmun oksista. Paju sopii vertauskuvaksi vaatimattomasta elämästä. Se on yksinkertainen, selittelemätön. Se ehkä jollain tavalla muistuttaa meitä myös paaston ja rukouselämän piirteistä. Moninaisista huolehtiminen eli monitouhuisuus pirstoo olemisemme, eikä lopultakaan johda siihen onneen, jota lupaa. Itsehillintä ja maltti puolestaan avaavat ovia aivan uudenlaiseen olemiseen. Kärsivällisyys on ehkä vaikeimpia, mutta myös tärkeimpiä elinikäisen oppimisen haasteita. Jättäytyminen Jumalan varaan on kuin pajun lepoa keväisen auringon hellittävänä. Kuolleen näköinen oksa avautuu pajun kissoiksi luottaen uuteen elämään. Hiljaisella viikolla kristikunta hiljentyy Kristuksen kärsimyksen äärelle. Kuitenkin jo aavistelen ylösnousemusta ja uutta elämää. Tuo kaikki on kätkettynä Kristukseen, meidän Herraamme, nöyrän Herran palvelijan olemukseen. Pajua on saatettu pitkään pitää lähinnä arvottomana rikkakasvina. Kauan se on jo kuitenkin tiedetty kipulääkkeen raaka-aineena,
tai esimerkiksi nahan parkkaamisen tärkeänä raaka-aineena. Erityisesti jalostetussa muodossa pajuista saadaan pajurohdoksia, kuorialehdet sisältävät runsaasti salislaatteja. Paju taipuu monenlaiseen taitavien käsien taivuttelemana. Siitä tulee koreja ja vispilöitä sekä monenlaista muuta jopa lääkettä. Tänään saamme kiinnittää katseemme nöyrään Herran palvelijaan, joka on kuin paju. Filippiläiskirjeessä Paavali muistuttaa, olkoon teilläkin sellainen mieli, joka Kristuksella Jeesuksella oli. Hänellä oli Jumalan muoto, mutta hän ei pitänyt kiinni oikeudestaan olla Jumalan vertainen, vaan luopui omastaan ja otti orjan muodon ja tuli ihmisten kaltaiseksi. Hän eli ihmisenä ihmisten joukossa, hän alensi itsensä ja oli kuulijainen kuolemaan asti, ristin kuolemaan asti. Rukoilemme. Rakas vapahtajamme Jeesus Kristus, sinä luovuit taivaallisesta kirkkaudestasi, otit orjan muodon ja tulit yhdeksi meistä. Sinä kuljit puolestamme tuskien tien. Anna meidän tulla oppilaiksesi. Pyhitä meidät palvelukseesi ja tee meidät eläväksi Jumalalle mieluisiksi uhreiksi. Sinulle olkoon ylistys ikuisesti. Aamen.